löydettyään tähtikompassin ja päästyään pakoon Trixseiltä, Winxit saivat Argenilta ja Doranalta uuden tehtävän. Heidän tulee löytää 7 päätähteä, joihin toivomustähti jakaantui ennen kuin Valtor ja Trixit löytävät ne. Sparks-juhla! Tiedetään, Leila. Haluat ottaa osaa voimistelutanssin? Oot sanonut sen 100 kertaa. Tämä on eri juttu, Muusa. Tehdään vesitanssi. Siitä tulee täydellistä. Jos kerran tanssitaan, tarvitaan sopivaa musiikkia. Älä unohda erikoisefektejä! Onko virta pois päältä? Sulta puuttuu vielä tyyliä! Tehdään muotinäytös! Joo, näytös! Harvinaisista kasveista! Kasvi. Flora! Älä nyt, Stella! Se vain leikkii! Anteeks, mutta voisitteko olla hiljempaa? Bloom, mitä nyt? Kyllä sä voit ystävilles kertoa. Anteeks, tytöt. Tää koskee Skyta. Se ei vastaa emojikseihin, enkä tiedä missä se on. Diaspro, oletko varma, että Eraklionin kadonnut riipus on täällä? Jos olisin varma, se ei olisi kadonnut. Se on varmaan Bloom. Apua! Pelastit mut, oi prinssi. Ole varovaisempi. Wow! Wow! Katso, Sky! Näin tuolla liikettä. Odota. Tehtävä ei odota. Griffin, tervetuloa Alfeaan! Kiitos, Faragonda. Oppilaani palavat halusta päästä esiintymään. Huomaa sen. He voivat mennä sisään valmistautumaan muiden kanssa. Vauhtia! Meillä on kiire! Anteeksi vaan. Sulla on ihana laukku. Minä murskaan tuon. Sama täällä. Ei hätää, Trixit. Valeasut meni täydestä. Ei paljasteta itseämme. Darcy on oikeassa. Tähtirasia on noilla. Ja ne vie meidät kadonneen tähden luo. Ennen kuin hoitelen Winxit, haluan näyttää noille tylsille keijuille pari temppua. Minä voin näyttää vähän mallia, Icy. Oliko tuo siis temppu? Katsokaas tätä. Kaikki joukkueet, keijut ja noidat, tulkaa pihalle näyttämään taitonne. Kaikella universumissa on vastakohtansa. Valo. Ja varjo. Keijut. Ja noidat.
Mutta sama taika-aine yhdistää meitä kaikkia. Sparks! Sparks on energia, joka loi taika-universumin. Sparks antoi voimat sekä meille, keijuille, että vieraillemme tänä juhlapäivänä, eli noidille. Mun puolesta Sparks olisi saanut jättää noidat väliin. Jakannutte ryhmiin ja esiinnytte juhlassa. Alkakaa valmistautua. Ja juhlinta alkakoon! Meiltä loppuu aika. Valitaan jotain, josta me tykätään. Me tykätään soittaa yhdessä. Musa on oikeassa. Pidetään konsertti. Tähtirasia. Katsokaa, kompassi liikkuu. Päätähti on tuolla päin. Seurataan sitä. Nuo taisivat löytää jotain. Darcy, Stormy, seurataan niitä. Kompassi osoittaa kaivoon. Ensimmäinen päätähti on lähellä. Se löytyy täältä. Matkalla sinne kohtaatte kokeita ja ansoja. Muistakaa, voi päätähden yksinkin löytää tai kaikkien voimat yhdistää. Mitä? Pitääkö meidän mennä tonne? Mutta mun tukka menee käkkärälle. Paljon ovia. Mihin nyt mennään? Hei! Kompassi osoittaa tuota valon ovea. Näyttää taikaovelta. Sen läpi tuskin pääsee ilman taikavoimia. Otetaan sitten taijat käyttöön. Winks taikaa. Cosmics! Let's go! Nyt Cosmics Winks! Tähdet sytyttää! Tää voima on Cosmics! Yeah! Nyt Cosmics Winks! Mennään, Winksit. Muistakaa, mitä Rasia sanoi. Me päästään tähdelle, jos yhdistetään voimat. On meidän vuoro, siskot. Anteeksi, olento. Voitko kertoa, mitä täällä pitää tehdä? Tytöt, nämä kasvit ei halua puhua mulle. Entä jos kysytään yhdessä? Katsokaa! Kasvillisuuden takana on jotain. Täällä on 6 seinää, 6 lukkoa ja 6 avainta. Ja meitä on 6. Käännetään avaimia samaan aikaan. Hei! Rauhoitu nyt! Varo vähän! Sotket mun tukan! Näyttää siltä, että kasvit suojelevat avaimia. Jos avaimia ei käännetä, ei päästä pois. Pannaanpas kasvien päät pyörälle. Ha ha ha!
pakot ennen kuin nuo vapautuvat. Hyvää työtä, Winxit! Pannaan tuulemaan. Twixit, minä menen ensin. Miksen minä? Koska minä määrään. Ai niinkö? Minä menen ensin, kun te juttelette. Mitä täällä pitää tehdä? Mikä koe tämä muka on? Kyllä minä pystyn siihen. Pystymäsi siihen yksin, Stormi? No ainakin yritin. Te ette tehneet mitään. Muista, mitä tähtirasia sanoi. Pitää yhdistää voimat. Äkkiä, tytöt! Käännetään avaimia samaan aikaan! Mitään ei tapahdu. Miksei? Ja kasvit vapautuu kohta. Tiedättekö mikä on tärkeintä, kun valitsee vaatteet? Stella, nyt ei ole muotivinkkien aika. Yhteen sopivat värit. Katsokaa avaimia. Värit eivät sovi yhteen lukkojen kanssa. Stella on oikeassa. Avain täytyy panna saman värisen lukkoon. Nyt yhdessä, Winxit! Haluaa pelata meidän kanssa. No sitten pelataan. Väärin meni. Kaikissa peleissä on säännöt. Täytyy vaan selvittää ne. Heitetään se toiseen seinään. Minä painan! Ei, vaan minä! Otan toisen! Valmis! Aika helppoa, siskot, kun tekee yhteistyötä. Näin! Aha, keksin! Merkit nopassa vastaavat merkkejä seinällä. Niiden pitää kohdata. Juuri niin, Tekna. Mutta kun noppa kääntyy, pidetään sitä paikallaan. Mietittekö samaa kuin minä?
Ihanaa. En ole nähnyt näin montaa taikaesinettä yhdessä paikassa. Ensimmäinen päätähti voi olla missä vaan. Winxit, ruvetaan töihin. Tytöt, löysin tähden! Hyvä, Leila. Pallo näyttää samalta kuin se, joka suojasi tähtikompassia. Napataan ne! Otetaan ne kiinni! Noppa. Jospa heitetään sitä yhdessä. Heitetään se tuohon suuntaan! Nyt taisin keksiä. Pitää yhdistää voimamme. Siirretään sitä yhdessä. Ei käy. Ei todellakaan. Hyödytön noppa. Tästä pääsee varmaan ulos. Minähän voin vaikka kaataa seinät. Jep, olen paras ja nöyrin. Vauhtia, Trixit! Etsitään päätähti! Täällä ei ole mitään. Mitä tuo oli? Ensimmäinen päätähti. Sain sen! Voi päätähden yksinkin löytää tai kaikkien voimat yhdistää. Selvitetään tuo arvoitus. Ainoa järkevä ratkaisu on tehdä yhteistyötä. Mutta tytöt, eikö me olla tehtykin niin? Tähän asti. Winxit, ainoa mikä voi löytää päätähdet on meidän tiimi. Meidän ystävyys. Yhtenäisyys. Uskollisuus. Rehellisyys. Yhteistyö. Ja yhteisymmärrys. Etsikää se! Etsikää se!
olenkin ensimmäinen päätähti. Hienoa, Winxit! Jäljellä on enää yksi esiintyjä. Winxit! Hanat kaakkoon, tytöt! Nouse ylös, herää unestasi. Näitä muille tule ulos kuorestasi. Me aloitetaan ja ovet avataan. Hauskus alkaa, tule mukaan siis vaan. Yksin et oo, liity jokoon. Me tuodaan kunnon pyöritystä tähän taloon. Porukalla me huvitellaan. Ala tanssia jo, nosta kädet ilmaan. Juhlaa jatketaan, kunnes aamu sarastaa. Nyt nousee fiilis kattoon. Käy mukaan meidän soittoon. Me ollaan tähtiä ja juhlat lähtee lentoon. Näin juhlat lähtee lentoon. Tämä on tosi jännittävä tehtävä, eikö olekin, Sky? Toivon, että se olisi jo ohi. Mitä sun kartta sanoo? Kartta sanoo, että matka on vasta alkanut, rakas Sky. Winxit seuraavat tähtirasian ohjeita ja lähtevät Solariaan etsimään toista päätähteä, luottamuksen tähteä. Trixit haluavat sen, hinnalla millä hyvänsä.